tunteita alkoivat käynnissä. Nostajaiset. Aika tämmösiä animisia nämä juonot tossa kyllä. Tossa Mad Venturissa se esimerkiksi niin ollaan juonataan paremmin. Otetaankin tämmösiä radioamatöörivideoita. Ollaan filtema. Tässä saa tavallaan niinku semmoset ihmiset, jotka niinku nähdään talkoon ei niinku lähtenyt, niin saa tämmösen niinku... Niin, voi niinku semmosen niinku mielestään olla mukana. Tämmöstä niinku... Olis olla, että se pitää niinku harteita vastaan. Voi voidaan ottaa sieltä videossa sekin, kun me vörkitään, niin ei tarvitse. Sitten näissä tota niin... Liiton päivissä sitten kahmitaan näitä palkintoja sitten, että jos riittää aikaa sitten näitä muuta kahinoilta sitten siellä. Okei. Okay. Sillä tavalla niin sopiva lupsakasti, että nostokori on kohta täällä, niin tässä laitetaan näitä liittimiä tässä paikalleen. Niin tässä hätäilemällä tuukku tuota kaksosia. Uudet housut, ei ollut housut taskussa reikää, eli mutterit ovat talvella. Ja pohjat on mahassa. Tämä odottaa vähän aikaa sitten, että saa sen mutterin. Niin kuin. Mm. Antelin, että alkoi siirtyä 12. Jaha, tuli kyllä ruokatauko. Mutteri vasempaan käteen ottakaa. Oikealla kädellä mutteria myötäpäivään kääntäkää. No, eikö tässä ollut jo kylliksi otosta tästä? Sinne tai sitten, että sä olet siellä valmiina siellä vastossa, niin annetaan tää putki sulle ja sä laitat sen kiinni. Valikattaa pystykarhu. Joo, siitä. Siinä on semmoinen pieni harppaus. Ei tässä ole kuin muutama porras näitä tikapuita. Että... Tuu kurkkaamaan samalla. Niihin voi hyvin rikkoa käsiä kätensä, kun on tällaiseksi terävä. Joo, se on hyvä. Täytyy olla. Ja muuten tylsää. Pitäisikö siellä antenne-analysaattorilla, jos mä roudaan sen akun tähän ja koklataan? Tuskin näyttää juuri mitään hirveän hyvää, kun tää makaa taas lumihangassa. Ei virretä ihan sen mukaan, kun on tässä lumihangassa. Hoho. Kyllä. Ja nää tuli aika lailla vaaka suoraan. Joo. Voisi hieno säätää vielä. Joo. Siellä. Tuossa näyttää. Paloauto odotellaan. Tää kello halpiskello näyttää pikkusen väärin, niin kello on nyt 10 yli 1. Tunti viisari on. Mitä? Tuo pitää käydä toisinpäin. Tää näin. Tämähän jakihan on tässä niinku väärinpäin. Muuten sitä ei saa tänne oikealle puolelle maastoon.
Jaa. Mut se nyt ei oo 2 minuuttia. Hyvinhän sä tänne katolle pääsit, että... Mä ajattelin laista omista vai? Se oli tässä niinku idis. Miten sä näyttäytyy, miten ne saa noitten lankoja alta kiipitoitu tosta varovasti? No, niin se pitää, onko ne, pitääkö ne laskea sitten tonne? Tonne? Tai ottaisiko tuolta reunasta? Tuonne reunaan kannetta. Täältä ne varmaan siis tuolta. Joo, sieltä, siis, ne. Sieltä ne meni viimeksi. Kuule hei, vielä tuosta tuon aisan kiinnittää. Parempi se niin on kiinnittää, ottaa, sä olet korissa. Ja. Korilla ajaa siihen kohtaan kiinnittää sen ja sitten... On se paljon? Onhan se tietenkin niin. Niin se on parempi. Joo. Ja se on valmiina siinä sitten... Se vasta, tai toi systeemi roikkuu siellä korin alapuolella. Kiinnitetään aisa ja sitten vaan alhaalla oleva kaveri ottaa narusta kiinni ja sitten irrotetaan se homma. Mikä toi tötsä tuolla päässä tuonne vinoon? Se on koksi vissiin. Joo, se on. Onko se noin? On, se on sitä 7-6 paikkaa. Yltääkö se nyt siihen liitospaikkaan? Se on se UHO, sen kika koksi vai? Onhan ne ylhäällä ollut kaikki, on joo. Noi, onks... Siellä pitäisi olla varaa. Se jää nähtäväksi. Niin, se on siellä sitten. Se on hankala venyttää sitä koksia sitten. Niin, yli 3 metriä tuosta maston huipusta täytyy koksia. Niin. Ehkä se on. Jatko pala sitten on yksi vaihtoehto, jos ei muuta sitten keksi. Toihan on niinku... Toi vahvistin tuli turhan lyhyen narun päälle. Se on nyt se on. Tänne päin. Tänne päin. Minne päin? Rokaat johto, että se pompistuu. Polvijumppaa. Kääntöä. Voi laskea vähän jo alemmas. Hyvinhän se meni itse asiassa. Ottaa sinne kaapeli tuosta. Joo, toi 80 kaapeli. Saatte sitten 200 pidetty, jos ei kyllä se irti sitä. Thank you.